Riitti tuolla on ihan hauska. Niin, mitä sä ajattelet? Mistä voi vetää semmoisen liirauksen siellä ihan ulkokurvista, niin tulee hyvä. No tää ei kuulostanut yhtään samalta kuin mitä sä äsken sanoit. Eikö? Ei. Ei todellakaan. Otetaanpa suurelleen. Eiku toihan on itse asiassa crossirata. Katsokaa tota crossirataa tuolla. Sieltä kun ottaa kunnon vauhdin ja täpelä liiraa sinne kurviin, niin tulee hyvät G-voimat. Tässä meillä on erikoishaastattelussa. Kuka olet ja mistä? Tuota noin. Olen Huttusen Ville. Hyvää päivää. Asun Tampereella Turusta alkujani. Tällainen henkilö siis. Kauanko olet tellutellut? Tellutellut vuodesta 1995. Olin tuolloin 12-vuotias koltiainen. Hirvensalon rinteillä opettelin. Se on oikein. Sulla on mielenkiintoiset vehkeet jalassa. Nää on karhun, tai Merrellin karhun XCD GT riisitikut. Millaiset ne on laskee? No ne on tämmöiset aika huojuvaiset ja liukkaat. Mitä kun vertaa tommosiin niin kuin nykyaikaisiin vaikka Big Mountain telluihin? No sanotaan näin, että nykyaikaisemmilla vehkeillä ei tarvitse näihin verrattuna, siis, mutta kun ajatella kääntyvänsä, niin ne kääntyy. Näillä pitää oikeasti hiki niin kuin hatussa, hampaat kirvessä, jumalauta, mennä kyykkyyn ja päästä sieltä vielä pois. Että niin kuin sillä lailla mulle kävi näitten kanssa, että kun mä pidin pussihousuja alussa, kun mä laskin, niin mun pussihousut tuli niin pieni, että mun reisilihas kasvoi niin isoksi. Tää on tosi tarina. Me ymmärretään kyllä. Mutta näillä mä jaksan vähän aina välillä kokeilla. Muistellaan, että miten se oikeasti menee, kun pitää oikeasti osata se käydä.
No mikäs telluttelussa on hienointa? No telluttelussa on hienointa. No siinä on monia hienoja piirteitä, mutta mulle se on se estetiikka, se, se liikkeen sulavuus ja kauneus. Mitä sä halusit sanoa semmoselle alppisuksilla laskijoille, ketkä on miettinyt telluttelua, mutta ei ole vielä uskaltanut rinteeseen, kun se näyttää niin vaikealta? En mä tiedä, rohkeasti vaan kokeilla. Kyllä se siitä. Nykyajan kamppet on sen verran, niin kuin, sen verran kehittyneitä ja tavallaan helppoja, että kyllä kaikki oppii niillä. Että jos haluaa vaikeasti oppia, niin voi ottaa muuhun yhteyttä, että mä voin lainata näitä kamoja sitten. All right. Kiitoksia. Kiitoksia.